Remo täällä taas, ja NHL 16 NHL kokoelmien katsastukset jatkuvat. Tässä videosuorassa Buffalo Sabresin kokoelma. 32 korttia, 6 kultapakettia, ei paha. Vähän parannusta ainakin edellisvuodesta, aika lailla. Koska täällähän on jo 2 semmoista pelaajaa, ja yksi aika kalliskin pelaaja löytyy tässä kokoelmasta. Ryan O'Reilly, 12K. Evander Kane, semmoset 6,3-6,5K, että näin. Mutta muut on sitten enemmän tai vähemmän pikamyyntihintaisia täältä, ketä täältä löytyykään. Elikkä Buffalo on semmoisessa nousukiirassa pikkuhiljaa, ja kyllä tässä huomaa, että niillä on nyt niinku oikeesti nämä 2 hintavaa pelaajaa tullut tänne nyt sitten. Sehän on poikkeuksellista edellisvuosiin nähden, että näin. Paitoja vielä ihan kivasti täällä Buffalollakin on jonkinlaista historiaa kyllä täältä, vaihtoehtopaitoja löytyy. Jotenka nyt katsotaan noita kaavoituksia, niin huomataan kokoelman yhteishinnaksi tällä hetkellä 4. lokakuuta, kun tää saatiin valmiiksi, 90 000 coinsia. Ja sillä on ihan optimaalinen hintalaatusuhde 15, koska 6 pakettiahan tässä on. 11 rare ja 13 unrare. Ja 11 rareen keskiarvo oli 83,4. Ja se aika lailla siinä. Evander Kane tekee 70% kokoelman yhteisinnästä. Että näin. Ja Railikin ihan kiva osa. Tämmönen Buffalon kokoelma taas. Vaikka on se väärä Kane, niin kyllä tästäkin lähtee näköjään kyllä hirveästi coinsseja, jos tän haluaa. No joo. Voihan tulla aina seuraavista kokoelmapaketeistakin vaikka. Katsotaanpas. Buffalosta semmoset ihan somat 6 pakettia saatavilla täältä. Poikkeuksessa mä otan nyt 2, vaikka sille ei oo oikeesti mitään väliä, koska paketit on aina yksilöllisiä siellä ja niiden sisällöt generoidaan vasta siinä vaiheessa, kun ne ollaan avaamassa. Jotenka siksi tällä ei periaatteessa ole väliä, mutta tästä lähdetään avaamaan Buffalon kokoelmapaketeja ja tämä on 1/6. Gustav Nyquist! Oi. No se onpa se hinta laskenut 28,500, mutta ylivoimaisesti paras kortti tähän mennessä näistä paketeista. Ylivoimaisesti suoraan tiimiin. Sinä siinä. Suoraan tiimiin, kyllä. Mä oon tyytyväinen jo. Sitten mietitte, että kirjat tulee taas sinne kommentteihin. Remo laukee jollekin Nyquistille, niin olikin. No joo, ottaen huomioon tää taso, mikä tää nyt on ollut. Loistava alku, joku Buffalo, okei. Okay. Ei nää voinut aina olla näin huonoja. Oli se 86 Applegeri, molemmat ollut Detroitin pelaajia, mitkä on mennyt yli 85 tähän mennessä. Kuva pakka. Mennään seuraavaan. Elikäs, 5 VD, se on automaattisesti tossa 2 kohdalla. Ei siinä mitään. 2/6. Gustav Nyquistille jatkoa haetaan. Dumba, Hutchinson, Lecavalier taustalla, se mulla oli jo. Hutchinson on yksi pelin pisimmistä raitin maalivahdeista, mutta itse kyllä menisin Hovisella tai Sennillä. Sennillä etenkin niin puustattuna. Kattokaa HC Davosi sieltä. Tämä oli vinkki, jos ei vielä ole tietokantaa saatavilla netissä semmoista täydellistä. Ja täällä on jo kokoelmassa nämä 2 äijää. Okei, tää oli semmonen peruspaketti. Ei siinä mitään. Kyllä se Nyquist oli aika hyvä muutakin. 4 vielä. Ei niin välipaketeissa mitään, mutta nyt tehdään korjausliike. Palataan takas niihin yli 85. Miten ois? Mikä tää Illuminati on dumpa peräkkäisistä paketeista? Toinen on Minnesota ja Granu, niin mulla oli jo. Kattokaa. Jo kokoelmassa. Katastrofaalinen paketti. Kaikki pelaajat gone. 500, joo. Tänkin voi lähettää saman tien menee. Mikä tässäkin on? Oho, mulla tulee puhelu. No, me ollaan nyt puolessa välissä vasta. Jatketaan seuraavassa hetkisen kuluttua. Avataan seuraava. Poljo taas! Mikäs aasialainen tämä on? Maalivahti, valmentaja.
kokoelmassa. Valmentaja, joka ei ollut kokoelmassa. Pelaajat gone taas. Eikä näilläkään mitään tee. Jaahas. Kaksi pakettia vielä. Avataan tämä tässä näin. Pilppulan kopioversio suoraan joukkueeseen. Kiintoisaa. Tuo. Jaahas. Sitten onkin jo onneksi enää yksi paketti tässä näin. Okei. Tässä on sitten Buffalon kokoelman viimeinen paketti. Olkaamme hyvät ja avattakoon sen nyt siis. Painetaan X:ää. Toinen Tampan 8-4 putkeen. Täältä tuli Nykvist ja Filppula vaihto. Muuten kaikki oli total bullocks, bullocks, bullshit, absolutely. Jaahas. Siitä nuo poistoon. San Joseella on nähtävästi kiva halli, kun peräti 650 siellä. Tämä oli Buffalon pikkukokoelma, joka oli silti kaikista paras tähän asti, kun sieltä tuli joku Nykvistos. Okei. Se siitä. Jatketaan 8:lla kokoelmavideolla sitten 2 videon päästä. Ja nyt mulle tuli äkkiä menoa, jotenka lopetetaan nopeasti. Näkemiin.